Niin, ja pelataan taas vähän GTA:ta. Vitosta joo, nyt mä otin ton. Toivon mukaan mä säädin kameran tää pienemmäksi. Se oli 20% bändikämissä, nyt se on 10. Mä otin esikatselon pois, mä en näe tässä pelitilanteessa, mutta luultavasti se nyt on varmaan vähän sopiva ja grafiikkaa mä säädin pienemmäksi. Eikä nyt ollaan keltaisen puolella. Että me ollaan ihan graffat ja Corgelon DirectX 11 ja resoluutio pienemmäksi, se vaikutti näköjään paljon, mutta ultralla pelataan edelleen, mä voin näyttää. Näinkö näkee, joo. Nää on aika hyvät siellä. Että joo, ja statseja mä en muistanut viimeksi esitellä, että tämmösiä, ja näkee, että rahaa on aika hyvin, 27 miljoonaa. Ryöstettiin sen Merven pankki, mikä se Union Stepasi tiitä joku, en mä saa lausu. Tässä näkee mun statseja. Dead to Drowning. En mä hukkunut kertaakaan. Dead to Fire. 0 kertaa. Dead to Falling. 3 kertaa. Räjähdetty 2 kertaa. 6 kertaa kuullut kaikkia. Tässä on cheat-koodin metteri myös. No, mä en ole niitä käyttänyt. Aika hyvä lukema. 6 kertaa tallennettu. Joo, ja mä oon kävellyt vaikka alle 3 kilsaa kävelyä, ei oikein ollut tää mun juttu kyllä. Valokuvia ei juurikaan otettu ja... tää ottaa nää striptitanssit. Laskee myös, on 5 kertaa. Ja mä en oo siellä viittänyt aikaa juurikaan. Nousi jengiä tappanut 20, on niitä svatteja. Poliisia tappanut koko 1. 16 kertaa jäänyt kiinni, eikö 0 kertaa jäänyt kiinni. Hän vantettiin 16 kertaa. Nää nyt tää mielenkiintois lukee. 28 kertaa renkaat auki. Mitä? Drivea kilsaa driver, vaan 1 kertaa ja niitä ei kovin paljon. 8 autoa varastanut. 1 prätkä. Mä en ole paljon kuin noita tehnyt. No niin, se oli vaan Trevorille. No joo, kyllähän näitä riittää, joo. Nää kompatit kiinnostaa. Niin, ja tietenkin nää kaikilla hahmolla omat. Tällä hahmolla on ampunut yli 3000 kertaa. Tappanut 350 Trevorilla. Oho. Kompatti. Michael oli pelannut eniten. 104 vapaa tappoa, stealth killi 2, joo stealth ei mikään, mutta headshotti 161, 118, 159. Okei, noissahan riittää kattomista. Mutta joo, yritetään sen nyt yksi tehtävä tehdä, joku pikku juttu, otetaan vaikka Barry, kuhan tää Barry oikein. Se on aika lähellä. Mennä sinne. Saadaan tässä yksi juttu tehty. Nyt ei pitäisi grafiita tehdä sekoilla kuitenkaan. Älä se nyt lähde yhtään mihinkään. Mä taas sut tästä. Let it go. Okei. Silloin kun ne muuttuu punaiseksi tuo kartas, niin ilmeisesti vastustaa. Mä en oo vähän varma, että GTA, PC ja GTA Vitosissa vissi ainoastaan saa kameraa silmäkuvalle. Mä en oo varma console-versiosta. Mä tän kuulu, että se toimii vaan PC-versiossa, joka on sinänsä siisti, että meillä on tämmöstä exclusive-juttu. Nyt tää näyttää, että nää päätehtäviä mä olisin 66 tehnyt 69, että olisiko mä oikeesti 3 V jäljellä. Varma. Okei, nyt pitää ilmeisesti jonkin takapihalle mennä. Mennä, koska sitä ei... Kuka puhuu? Tää on tää paikka.
ammutaanko me uffoja sitten. Vähän tää on maassa helppo tehtävä. Vähän liiankin helppo. Joo. Tämmöten tää hullu poliitikko, joka myy mana hepoa meille. Can I get a signature, sir? Juu, totta kai. The most important fight of all. Poverty. No, another most important fight. The AIDS. No, not another one. Animal welfare. Legalization. Here, sign. Totta kai. Where's my pen? Legalization of what? Of things the founding fathers took as a right. To consume medicinal plants. Legalize smoke? Yeah. You fucking kidding me? I make a shitload of money selling that, all right? The last thing I can handle is legalization. Now fuck off! Take a drink. No, I don't smoke it anymore. It interferes with the speed. No, it's really good weed. Vähän heinää syö nyt. Otas nyt vähän heinää, vähän manaa siitä. Hyvä on. Good stuff. Yay. It's a real mellow contemplative high that comes from Europe. Jep, nyt tulee ufot. Just aliens. Ai, kun täällä on pellei. Okei, nää oli pellei. Missä on Pennywise? Onks tää Pennywise? What the fuck is happening? Ah, Pennywise. Missä on Pennywise? Okei, Michaelilla oli ufot. Täällä on Pennywise. Mikähän on Mike? Eikö Franklin? Hänen Franklin taas ei mennä mukaan tähän touhuun ollenkaan. Se ei suostunut polttamaan sitä, niin mä unohdin. Se on vaan nää kaks hahmo. Unohdin kokonaan, että se oli tämmönen. Kaikilla hahmolla on oma kokemus. Sephen Kingin pelle pyökkää. Am I really this messed up? You think I'm scared? Tää sopii, ettei kamaa ei kannata ottaa. Aa, kato noin autot pystyi tuhoamaan. Okei, mä en muistanut sitäkään. En pitkään, kun mä oon tätä peliä viimeksi pelannut. Että on ihan liikaa täällä. Missä sä oot siellä? Ei. You don't think I haven't killed a clown before? En minä tiedä, oot sä tappanut pelleen. Tiedit. Did I just smoke? Mistä mäkin mietin? Boop. Destroy the one. Reloading. Tuts. Tää on hauska. Tästä näköjään pystyy kuollakin. Ehkä tää silmäkuva ei ole kaikkein paras kuvakulma. Vähän tuntuu siltä. Joo. Ja siisti tässä on se, mutta mä luulen, että se ei ole kaikkein paras sieltä. Se on vähän visserakka. Täysin tein jotain väärin. Mitä? Ketä juoksee täällä? Sieltä tänne tulee. Joke with no punchline.
Jaa.